No, hyvää huomenta täältä. Me ollaan parhaillaan Kampin metroasemalla. Odotetaan junaa, tai siis metrovaunua tuonne tulevan tuolta ja menevän tuonne Tapiolan suuntaan. Ja tää aamu on ollut aivan huikea. Ette tiedä, minkälaista karnevaalimeininkiä on ollut. Kello 5.09, kun metro lähti käyntiin, niin ihmiset olivat aivan innostuneita, ne hurraissa taputti ja jokaisella asemalla, kun Matinkylästä lähdettiin tulemaan Helsinkiä kohti, niin ihmiset vaan niin kuin, ovet avautui, kuului pumppumusiikkia, kuului huutoa, iloisia hurraa huutoja ja taputuksia. Tämä on ollut aivan huikeeta. Koko sen 14 kilometrin matkalla, mitä tämä uusi länsimetron jatke tälle meidän metrolinjastolle on, niin siellä jokaisella kahdeksalla asemalla on hurrattu aivan hulluna. Tämä on ollut huikea aamu seurata, mitä tapahtuu. Ja nythän me muuten hypätään tuohon Tapiolan junaan ja katsotaan, että ketä sieltä löytyy. Tää siis, me ollaan menossa Tapiolan suuntaan. Tähän pysähtyy siis Matinkylässä sitten loppujen lopuksi. No niin, mennään tänne. Moikka! Mä oon Tuulia Tynel Yleltä. Saako jututtaa teitä pikkasen tässä? Joo, jututetaan vaan. Joo, kerrotteko ensin pojat, mitkäs teidän nimet on? Jasu. Jasu. Erna.